Minun nimeni on Katri Pynnöniemi ja omasta ja kollegoiden puolesta lämpimästi tervetuloa seuraamaan tätä julkaisutilaisuutta. Keskustelemme tänään tuoreen tutkimuksen pohjalta Venäjän uhkakuvista, isänmaallisuuden tulkinnoista ja militarismista. Kirjan toimittajana voin olla tänään todella tyytyväinen ja haluaisinkin aluksi kiittää kaikkia kirjoittajia erinomaisesta panoksestanne tutkimuksen tekemiseen. On ollut ilo tehdä teidän kanssa töitä. Tämän tilaisuuden tarkoituksena on tosiaan esitellä tutkimuksen keskeiset tulokset ja keskustella niiden pohjalta myös Venäjän nykytilanteesta. Sanomattakin on selvää, että tutkimuksemme on hyvin ajankohtainen. Tilaisuus etenee siten, että kerron aluksi lyhyesti tutkimuksen lähtökohdista. Tämän jälkeen on vuorossa paneelikeskustelu, joka on jaettu kolmeen osaan kirjan teemojen mukaisesti. Aloitamme keskustelemalla uhkakuvista ja isänmaallisuuden tulkinnoista, jonka jälkeen kaksi panelistia vaihtuu, ja lopuksi käsittelemme militarismia Venäjällä. Aivan kaikki kirjoittajat eivät ole tänään paikalla. Syksymällä on tarkoitus järjestää muutama erillinen keskustelu Arseni Svinarenkon, Emil Mitikan ja Margarita Zavatskajan kanssa. Ennen kuin avaan paneelikeskustelun, kerron muutamalla sanalla tämän monitieteisen tutkimushankkeen lähtökohdista. Tutkimuksen kysymyksen asettelu on pohjimmiltaan varsin yksinkertainen. Lähdimme selvittämään maanpuolustustahdon kehittymästä Venäjällä. Halusimme tietää, miten uhkapuhe ja Venäjän erityisyyttä korostavat tulkinnat sekä isänmaallisuuden ja voimapolitiikan niputtaminen yhteen ovat vaikuttaneet Venäjän yhteiskuntaan ja yleisemmin mielialoihin Venäjällä. Ovatko kansalaiset valmiimpia tukemaan Venäjän osallistumista kansainvälisiin konflikteihin tai maan valmistautumista sotaan? Selvää on, että kysymys on osittain teoreettinen. Venäjän kaltaisessa autoritaarisessa maassa ei kansalaismielipiteellä ole samanlaista merkitystä kuin demokratioissa. Toisaalta ei ole lainkaan yhdentekevää, miten strategisen tason päätöksiä Venäjällä perustellaan, mihin tunteisiin, historiallisiin kokemuksiin ja tulevaisuuden kuviin Venäjän päätöksentekijät vetoavat. Juuri tätä laajempaa kontekstia pyrimme tässä tutkimuksessa syvällisesti avaamaan. Yhdistämällä erilaisia aineistoja jopa keskiajalta asti voimme selventää sitä taustaa, jonka puitteissa päätöksiä Venäjällä tehdään. Yksi tutkimuksen keskeisistä havainnoista on, että Venäjän voimapolitiikkaa tukeva uhkapuhe on arkipäiväistynyt, ja tällä on vaikutusta ihmisten asenteisiin ja mielipiteisiin. Toisaalta isänmaallisuutta eli patriotismia Venäjällä käsittelevissä artikkeleissa osoitetaan, että isänmaallisuudelle annetaan Venäjällä useita keskenään ristiriitaisiakin sisältöjä. Varsinkin nuorten parissa virallisiin puheisiin suhtaudutaan epäillen tai ne kyseenalaistetaan täysin. Nämä kaksi keskenään ristiriitaista kehityslinjaa luovat jännitteitä niin Venäjän sisällä kuin osana maan ulkopolitiikkaa. Nobelin kirjallisuuspalkinnon vuonna 2015 saanut valkovenäläinen kirjailija Svetlana Aleksijevits tiivistää mielestäni hyvin Venäjän kehitykseen ja erityisesti tähän tematiikkaan liittyvän ristiriidan. Ukrainan sodan alla vuonna 2013 julkaistussa teoksessaan Neuvostoihmisen loppu Aleksijevits kirjoittaa siitä, miten Neuvostoliitossa kaikki oli rakennettu sotaa varten. Olimme aina joko sotimassa tai valmistumassa sotaan. Nykyisin kaikki on toisin, Aleksijevits toteaa. Ihmiset haluavat vain elää rauhassa, ilman suurta ideaa. Kyselytutkimusten tulokset osittain vahvistavat tämän havainnon. Vuosi toisensa jälkeen kansalaisten hyvinvointi sekä valtion taloudellinen ja teollinen potentiaali pitävät paikkansa tärkeimpinä suurvallan tunnusmerkkeinä ihmisten mielessä. Toisaalta, kuten tästä taulukosta nähdään, entistä useampi mieltää sotilaallisen voiman kasvattamisen yhdeksi keskeiseksi suurvallan piirteeksi. Putinin lausinnot tukevat tätä mielikuvaa, onhan hän viitannut Venäjän sotilaallisen voiman kasvattamiseen yhtenä globaalin rauhan takeena. Tässä kuviossa ei kuitenkaan näy uhkakuvien osalta tapahtunutta ehkä tärkeintä muutosta.
1990-luvun puolella ajatus Venäjästä piiritettynä linnakkeena, eli ulkoisten vihollisten saartamana, ei saanut lainkaan kannatusta. Ongelmien syiden ajateltiin olevan lähtöisin omista virheistä. Nyt tilanne on päinvastoin. Sisäisten ongelmien ajatellaan johtuvan ulkoisista tekijöistä. Yksi mahdollinen selitys tälle muutokselle liittyy siihen, että 2000-luvulla Neuvostoliiton hajoamisen aiheuttamaa traumaa ei ole pyrittykään lieventämään, vaan päinvastoin siihen palataan jatkuvasti uudelleen. Miksi näin tehdään ja mitä se tarkoittaa Venäjän kansallisen tarinan näkökulmasta? Tästä keskustelemme tänään. Voitte lähettää mahdollisia kysymyksiä paneleistelle Twitterin kautta ja pyrin ottamaan ne huomioon. Vielä kerran omasta ja kollegoiden puolesta lämpimästi tervetuloa. Aloitetaan sitten ensimmäinen paneeli, joka käsittelee Venäjän kansallista tarinaa ja uhkakuvia. Yksi mielikirjailijoistani on brittiläinen Jeanette Winterson, joka on kirjoittanut tarinoiden merkityksestä tähän tapaan. Maailma on epäreilu, epäoikeudenmukainen, eikä sitä voi kontrolloida. Kertoessamme tarinoita käytämme valtaa, mutta niin, että se jättää aina jotain avoimeksi. Jokainen tarina on vain versio, mutta ei koskaan lopullinen. Ehkä me toivomme, että joku muu kuulee ja ymmärtää tarinoihin sisäänrakennetut aukkopaikat. Ne asiat, mistä vaietaan, ja tarina saa jatkoa, se kerrotaan uudelleen. Myös viholliskuvat rakentuvat tarinoille. Niissä toinen, vieras, oman ryhmän ulkopuolinen kuvataan uhkana ja ääritapauksina täältä riisutaan kaikki inhimilliset piirteet. Viholliskuvat ovat tarinoilla, joilla on usein sama juoni. Ja niitä ei kerrota uudelleen, vaan ne toistetaan, jolloin nämä kielteiset mielikuvat vahvistuvat. Tästä prosessista on kyse kirjan ensimmäisessä osassa. Meillä on täällä keskustelemassa Venäjän historian dosentti Itä-Suomen yliopistosta Kati Parppei ja Helsingin yliopiston väitöskirjatutkija Veera Laine. Kati, olet perehtynyt syvällisesti Venäjän historiaan ja erityisesti viholliskuvien käyttöön Venäjän historian eri vaiheissa. Artikkelissasi käsittelet ulkoisiin uhkiin liittyviä viholliskuvia keskiajalta tähän päivään. Mitkä ovat näiden viholliskuvien keskeisiä piirteitä? Mitkä elementit pysyvät vuosisadasta toiseen? Aloitetaan kevyesti. Joo, kiitos. No itse asiassa viholliskuvien muotoutumisesta on hyvä ymmärtää se, että kyseessähän on tämmöinen universaali ilmiö. Ja nämä viholliskuvien elementit on hyvin samantyyppisiä ihan riippumatta siitä, että missä päin maailmaa niitä muodostetaan ja ylläpidetään. Eli niitä on muun muassa, yleensä viholliseen saatetaan liittää semmoisia ominaisuuksia kuin julmuus, moraalittomuus, epäluotettavuus, barbaarisuus, kaikenlainen yleinen rappio ja dekadenssi. Ja oikeastaan tämä tämmöinen riittävän yleinen taso on se edellytys sille, että niitä ylipäänsä pystytään soveltamaan hyvin erityyppisiin vihollisiin, erityyppisiin poliittisiin tilanteisiin eli eri aikoina. Ja nämä samat elementit löytyy, mitä Venäjän historiaan tulee, ne löytyy siitä kuvastosta, mikä on liitetty esimerkiksi mongolihyökkäjiin keskiajalla. Sitten esimerkiksi Napoleonin ja hänen joukkoihin ja sitten edelleen niin kuin natseihin ja fasisteihin. Eli voi sanoa, että siellä on tosiaan se vihollisen kasvot on muuttuneet, mutta sitten ne ominaisuudet on niin kuin säilyneet. Ne on aina sovellettu niitä samoja attribuutteja. Ja se, mikä on itse asiassa mielenkiintoista, on sekin, että jos ajatellaan tämmöisiä nykypäivän toiseuden kuvia, mitä liitetään vaikka niin sanottuihin länsimaihin, niin että samoja piirteitä löytyy sitten sieltäkin, vaikka niitä ei ole varsinaisesti niin kuin muotoiltu viholliskuviksi. Sitä länsihän yleensä esitetään silleen, että esimerkiksi niin kuin poliittisesti epäluotettavana tai moraalittomana, eli aivan näitä samoja elementtejä sitten löytyy sieltäkin. Kyllä, tämä on hyvin kiinnostavaa. Historian tulkinnat ovat tärkeä osa kansallisen tarinan rakentamista nyky-Venäjällä, niin missä tarkoituksessa näitä viholliskuvia hyödynnetään mielestäsi nimenomaan tässä tilanteessa? Siihen jo vähän viittasitkin tuossa puheenvuorossa, mutta onko jotakin
erityistä kontekstia tai tilannetta, johon näitä liitetään. Kyllä se voi lyhyesti tiivistää siihen, että se on se sisäisen yhtenäisyyden ylläpitäminen korostamalla niitä ulkoisia uhkia. Että se on niin kuin se käytännössä aina muodossa tai toisessa se viholliskuvien tarkoitus ja konteksti. Ja mitä ajattelee tämmöisiä historiallisia viholliskuvia, ne on hirveän käteviä siinä mielessä, että niiden avulla voidaan tehdä semmoisia implisiittisiä rinnastuksia nykypäivään ilman, että tarvii olla poliittisesti kovin provokatiivinen. Eli siellä kuitenkin saadaan ikään kuin puettua se ulkoinen uhka tiettyyn konkreettiseen muotoon. Ja niin kuin tuossa äsken tuossa johdantopuheenvuorossa sanoit, niin siinä saadaan myös ne ongelmat ulkostettua usein sinne johonkin uhkaan sen sijaan, että ne olisi tämmöisiä sisäisiä yhteisön omia ongelmia. Kyllä, eli sitten löydetään niin kuin ne syylliset sieltä ulkoapäin tulevasta tilanteesta, ja tämä on tietysti, tähän palaamme vielä keskustelun aikana moneen kertaan. Otetaan mukaan keskusteluun Veera. Valmistelet väitöskirjaa Venäjän valtiollisesta nationalismista, ja tähän kirjaan olet kirjoittanut artikkeli, jossa analysoit presidentti Putinin federaationeuvoston puheita ja niissä annettuja merkityksiä toiselle, eli Venäjän näkökulmasta vieraille, oman ryhmän ulkopuolisille muille. Ja löydät Putinin puheessa useampia tulkintoja toiseudelle, niin kertoisitko lyhyesti, mitä nämä muut ovat näissä presidentin puheissa ja miten se on muuttunut aikojen aikana? Joo, kiitos Katri. Mun luvussa on tosiaan tarkoitus keskittyä siihen toiseen, jonka avulla ikään kuin kuvaillaan meitä itseämme, eli tavallaan se on semmoinen aika paljon käytetty tapa osoittaa sitä, että toiseuden kautta osoitetaan, mitä me emme ole tai mitä me olemme. Et sille hiukan eri näkökulma kuin tuossa Katilla, mutta silleen niin kuin vähän tähän jatkoa, että koska Venäjän semmoinen perinteinen toinen on jo pitkään ollut silleen Eurooppa tai länsi, niin se näissä niin kuin näkyy, vaikka se ei olisi eksplisiittisesti osoitettu tämä toiseus niin kuin sanoissa, että kyseessä olisi toinen valtio. Mutta tästä niin kun koetin erotella mun tekstissä kolme eri tasoa tai näin, jotka sitten kehittyy ajassa, ja näistä ehkä ensimmäinen ja semmoinen tietyllä tavalla selvin on taloudellinen kilpakumppani, eli toinen sellaisena, joka on taloudellisessa kilpailussa ikään kuin edellä, ja tämmöinen esimerkinomainen, jota kohti halutaan pyrkiä, mutta selvästi myös semmoinen Venäjän näkökulmasta toinen. Ja toisella tapaa kuvataan tätä uhkaa, eli uhkaavaa toista, joka kuitenkaan ei ole vihollinen sinänsä, vaan esimerkiksi mahdollistaa vihollisen toimintaa, joka on niin kuin sitä, että Venäjän presidentin puheissa voi olla tämmöisiä kohtia, joissa ikään kuin muut ei ymmärrä sen oikean vihollisen, eli esimerkiksi terrorismin vakavuutta tai ei ole valmiita toimimaan, ja tämä alkaa tulla melko varhain siellä Putinin ensimmäisen kauden loppupuolella. Tai sitten tämä uhkaavuus siinä toisessa liittyy siihen, että toinen ikään kuin haluaa horjuttaa Venäjää, ja tämäkin on niissä Putinin puheissa hyvin sieltä Putinin presidenttikausien melko alusta lähtien, mutta että siinä on ollut selvästi semmoista vahvistumista. Ja sitten yksi mun mielestä tärkeimmistä ja kiinnostavimmista, jossa myös tapahtuu selvä muutos, on tämä toinen sellaisena, jolloin eri arvot kuin mitä Venäjä edustaa. Ja silloin 2000-luvun alussa vielä puhuttiin näistä arvoista hyvin eri tavalla, eli se on niin kuin Venäjän yhdistävä tekijä, joka oli samalla yhteinen Euroopan kanssa. Ja sitten tämä yhteinen eurooppalainen ikään kuin alkuperä niille yhdistäville arvoille, niin se siinä 2000-luvun puolivälissä 2006-2007 vuoteen mennessä on niin kuin hylätty. Et siitä alkaa niin kuin selvästi se Venäjän erityisyyden korostaminen. Ja tässä tietysti tässä arvomaailma-aspektissa on myös se, että se toinen ei ole vain ikään kuin Venäjän ulkona, vaan se on myös Venäjän sisällä. Et Venäjän sisällä on niitä toimijoita, jotka edustaa näitä toisen arvoja. Eli sinänsä tämä on semmoinen muistutus siitä, että toisen etsiminen on niin kuin sekä tavallaan tämmöinen sisäpoliittinen että ulkopoliittinen kertomus.
Ja sitten yksi, minkä ehkä haluan myös mainita, on se, että se toinen, näin niin kuin jos tätä ulkopolitiikkaa tai kansainvälisiä suhteita tästä näkökulmasta katsotaan, niin se ei ole kuitenkaan aina toinen valtio tai toinen maa, vaan tässä on myös olen koittanut sitä kartoittaa tämmöistä sisäistä toista tai menneisyyden toista, jonka tehtävä sitten presidentin puheissa on osoittaa semmoista tietynlaista vallan oikeutusta tai tämmöistä vähän niin kuin populistista tapaa osoittaa se syyllinen myös sieltä hallinnon sisältä. Että tämä on minusta aika kiinnostava, että kun Putin tulee valtaan silloin 2000-luvun alussa, niin hän puhuu paljon niin kuin 90-luvun epävarmoista tai osaamattomista tai tehottomista poliitikoista. Ja hän on selkeästi niin kuin presidentin puheessa semmoinen toinen ja vieras. Ja sitten se vähän kehittyy se narratiivi, että se myöhemmin on tämmöinen korruptoitunut virkamies, joka edelleen on presidentin puheessa ikään kuin se semmoinen toinen, koska hän edustaa ikään kuin meitä puhuessaan kansalaisille. Että tässä on, niitä on monia niitä toisia, koska toisaalta onhan se itse myös aika semmoinen niin kuin monikerroksinen. Joo, tämä on hyvin kiinnostavaa. Tuossa alussa viittasin näihin Levada-keskuksen mielipidemittauksiin, joissa näkyy hyvin selvästi, että niin kuin 90-luvulla vielä nähtiin ajatus siitä, että itse on tehty jotakin virheitä, jotka on johtaneet sitten vaikka niin kuin tähän talouden romahdukseen ja niin kuin Neuvostoliiton hajoamiseen, niin se ajatus saa enää myöhemmin kannatusta ja voisi ajatella, että tässä näkyy niin kuin tämän, tietyllä tavalla tämän tarinan juonen muutos, eli sinne tuleekin ajatus siitä, että muut ulkopuoliset haluavat horjuttaa Venäjää, joka on nyt, kun tuossa viittasin tämmöisen uhkapuheen arkipäivästymiseen, niin oikeastaan minkä tahansa tällaisen virallisenkin keskustelun avaa Venäjällä, niin siellä on taustalla se ajatus, että on niitä epäystävällisiä valtioita tai muita, jotka haluavat jotakin Venäjältä tai muuten. Kirjoitat myös siitä, että tietyllä tavalla tämä on hyvin merkittävä muutos siinä, että ei nähdä enää Venäjän arvoja, niin kuin, ei ehkä eri parisina, mutta samantapaisina kuin eurooppalaisia, mutta että tämä voi olla tämmöinen ehkä lyhytaikainen muutos. Niin voisitko tätä vähän avata lisää? Joo, mun niin kuin perustan sen vähän siihen, että miten nopeasti ikään kuin se suunnanmuutos on otettu siinä presidentin puheessa, että tietysti täytyy muistaa, että mun se analyysi on vaan niin kuin näistä presidentin ulostuloista, joka nyt voi tulkita olevan yhtä tämmöistä niin kuin valtionhallinnon tapaa, mutta että toki sitä puhetta on niin kuin munkinlaista, jolla vahvistetaan sitä kansallista tarinaa, mutta tässä mä ajattelen, että se olisi voinut olla mahdollista vielä ainakin jokin aika sitten tehdä semmoinen käännös ja alkaa vahvistaa jälleen sitä, että meillä onkin enemmän yhteistä, mutta että nyt kun se on jatkunut niin kauan ja sitten esimerkiksi nämä perustuslakiuudistukset sen tietyllä tapaa sinetöi jotain osia tästä tämmöisestä niin kuin Venäjän tarinasta, että se on tämmöinen konservatiivisten arvojen suojelija ja näkee esimerkiksi tämmöiset lännen ihmisoikeudet tai tämän tyyppisen puheen tai ihan niin kuin demokratian Venäjälle sinänsä sopimattomana, niin sitä on niin kuin vaikea enää, kun se on niin monella tapaa vähän niin kuin institutionalisoitu, niin se on niin kuin nyt ehkä hankalampi se käännös kuin vielä olisi ollut hetki aikaa. Joo. Sitten. Me palataan tähän asiaan vielä myöhemmin tuossa seuraavassa paneelikeskustelussa. Mutta miten mä ehkä haluaisin Katilta vielä kysyä sitä, että mä itse huomasin mun omassa artikkelissa, joka käsittelee Ivan Iilinin filosofin niin kuin tuomista Venäjälle, että se oli hämmästyttävää, että hänet todella niin kuin hänen ajatuksensa ja kirjoituksensa sieltä toisen maailmansodan jälkeen, jotka oli tarkoitettu niin kuin valkoisen armeijan emigranteille, niin ne todella niin kuin tietyllä tavalla väkisin istutettiin siihen venäläiseen diskurssiin, niin voidaanko me nähdä tämmöisiä samanlaisia tapauksia niin kuin aikaisemmilta ajoilta, että tuodaan niin kuin varta vasten joku tietty
tulkinta sitten. Eihän se aina tietenkään saa sitten jalansijaa, mutta tässä tapauksessa kyllä näin on käynyt. Joo, kyllä minä ainakin sanoisin, että niissä teksteissä, mitä olen tähän artikkeliin esimerkiksi tutkinut ja näissä muissakin projekteissa, niin jotka on pitkälti tämmöiselle suurelle yleisölle suunnattuja esityksiä esimerkiksi konflikteista, niin kyllähän siellä niin kuin koko ajan sitten nostetaan esiin niitä aikaisempia konflikteja ikään kuin semmoisena niin kuin vertailukohtana, luodaan ajatusta semmoisesta historiallista jatkumosta, missä yleensä missä tavallaan niin kuin Venäjä käy semmoista jatkuvaa niin kuin taistelua sitä toista ja muuttuvaa toista kohtaan. Joo. Että kyllä tämä niin kuin ihan hyvin istuu siihen kuvioon, tämä, mitä olet huomannut. Joo, ja sitten se oli kiinnostavaa, että Veera on tehnyt hyvin, toki samasta aineistoa on käytetty, minäkin olen tutkinut Putinin puheita, mutta eri lähtökohdista, ja siellä löytyy hyvin samanlaisia niin kuin malleja tai ajatusmalleja sitten, että siinä mielessä se kyllä niin kuin tukevat toisiaan nämä ajatukset, eli se, että on ne ulkopuoliset, jotka horjuttaa Venäjää, ja sitten nähdään niin kuin maailmanpolitiikka semmoisena jatkuvana kamppailuna ja pyrkimys ehkä niin kuin verbalisoida ajatus, että Venäjä on erilainen ja sen vuoksi Venäjään kohdistuu tätä vastustusta. Mä luulen, että meidän on nyt aika ottaa keskusteluun myös meidän kaksi muuta panelistia, eli ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Venäjän sisäpolitiikkaan perehtynyt Jussi Lassila ja Tampereen yliopistossa syksyllä väittelevä Salla Nazarenko. Tervetuloa mukaan keskusteluun. Ja jatketaan, edetään ikään kuin uhkakuvista sinne isänmaallisuuteen ja patriotismiin. Ja meidän tutkimuksen perusteella tiedetään, että ja muidenkin tutkimusten lähtökohtana, että patriotismi eli isänmaallisuuden edistäminen erityisesti nuorten keskuudessa on tavoite, joka on kirjattu jopa Venäjän uuteen perustuslakiin. Patriotismin vähäisyys taas mainitaan myös Venäjän sotilasdoktriinissa tämmöisenä ongelmana tai asiana, jolle pitäisi tehdä jotain. Ja vuosien ajan Venäjällä on rahoitettu patriottisen kasvatuksen ohjelmia, joiden avulla halutaan yhtenäistää erityisesti nuorten tulkintoja Venäjän nykyisyydestä ja menneisyydestä sekä vahvistaa me-henkeä. Yleensä isänmaallisuus voidaan nähdä positiivisena voimana, toisin kuin nationalismi, joka sisältää ajatuksen toisen tai vieraan poissulkemisesta, jopa vihamielisestä suhtautumisesta vieraisiin ja muukalaisiin. Kysymys kuuluu Jussille, eli analysoit kirjaan kirjoittamassasi artikkelissa patriotismiin liitettyjä mielikuvia, ja sen perusteella väität, että kuilut virallisen patriotismiohjelmiin liitettyjen odotusten sekä varsinkin nuorison tulkintojen välillä on viime vuosina kasvanut entisestään. Niin kertoisitko hieman, mistä tässä on kyse, eli miten on mahdollista, että tämä nuoriso ei niin kuin osta näitä virallisia ajatuksia? Joo, kiitos. Siis hyvä, että otit nimenomaan noi odotukset, koska siinähän mielessä niin kuin itse patriotismin kautta, jos me puhutaan tämmöisestä virallisen isänmaallisuuden kertomuksen, nyt esimerkiksi just suuren isänmaalliseen sotaan tai toisen maailmansodan tähän muistoon liittyen, niin nuorisokannathan ei tässä eroa niin kuin millään tavalla isosta kuvasta. Ja tässä mielessä on jopa niin kuin erityisesti kaikkien nuorimpien ryhmien vastauksissa, esimerkiksi muissa tutkimuksissa on tullut esille, että nuoret aika vähän ehkä tämän sen venäläisen kouluopetuksen tradition mukaisesti vähän ulkooppineesti toistaa näitä vähän kliseisiäkin virallisen historian narratiivin tärkeimpiä symboleita. Mutta sitten kun mennään tähän kysymykseen, että mitä ylipäätään tämmöisellä isänmaallisella kasvatuksella haetaan, niin siinähän on selkeästi tämmöisiin autoritäärisiin yhteiskuntiin nivoutuva identiteettipolitiikka, joka nyt tietenkin sitten kumpuaa puhtaasti sieltä neuvostoajan oikeastaan traditiosta ja sen elvyttämisestä. Eli siinä mielessä, että koko tämä patriottisen kasvatuksen niin kuin rakenne silloin ensin 2001, jolloin se alkoi, koska se liittyy niin kuin heti tähän Putinin valtaantuloon ja siinä rakennettuun tällaiseen identiteettipolitiikkaan, niin se muodostuu nimenomaan tällainen
aito, mutta myös hyvin voimakkaasti konstruoitu kokemus siitä 90-luvun kaaoksesta, ja siellä oli tavallaan tätä painetta silloin, kun ei kouluissa tästä patriottista kasvatusta juuri ollut, niin tällaista tarvitaan. Ja sitten oli myös ajatus siitä, että mihin tämä johtaa yhteiskunnallisesti, kun tällaista ikään kuin oikeaa kansalaiskasvatusta ei ole. Ja sitten vielä liitettynä siitä, että nämä tämmöiset ikään kuin demokraattiset ja liberaalisesti orientoituneet kansalaiskasvatusviritelmät ei ikään kuin tuottanut tulosta, niin tavallaan palattiin siihen vanhaan tuttuun neuvostopatriotismin aikaiseen malliin. Ja tässä mielessä, jos katsotaan, että se hakee, ne odotukset on juuri tämmöisen neuvostotyyppisen yhtenäiskulttuurin rakentaminen. Ja tässä mielessä meillä on niin kuin tavallaan se on tämmöinen puhdas mission impossible. Eli mä väitän kyllä sitä, olkoon, että tässä on vähän erilaisia näkemyksiä. On väärin sanoa, että nuoriso yhtenäisesti edustaisi jotain niin kuin tällaista sosiaalista ryhmää, tai se olisi näkemyksiltään selkeä. Mutta jos me katsotaan kaikkia kyselyjä ja tavallaan niitä odotuksia, mitä tämä valtiollinen isänmaallisuushanke kasvaa, niin me nähdään nimenomaan niin kuin selkeä sukupolvien kuilu, ja se on oikeastaan sellainen, joka niin kuin kasvaa vuosi vuodelta. Eli nuorisolla on kaikkein kriittisimmät. Oikeastaan se muutos on tapahtunut itsessään tässä viimeisen 5 vuoden aikana, erityisesti sillä tavalla, että kaikkein nuorin ikäryhmä, tai 18-24-vuotiaat, on tullut kaikkein kriittisemmäksi Putinia kohtaan. Siinä näkyy selkeästi nimenomaan tämä, että on varttunut tämmöinen eräänlainen niin kuin Putinin aikana varttunut tuota ikäryhmä, jolla ei ole pelkästään omakohtaista kokemusta Neuvostoliitosta, mutta sillä ei ole myöskään omakohtaista kokemusta 90-luvulta. Ja se on tavallaan tietyllä tavalla tämä internet-sukupolvi. Ja sen on aika vaikea niin kuin ihan yksinkertaisesti niin kuin olosuhteellisista tekijöistä niin kuin samaistua sellaiseen maailmankuvaan, mitä tämmöinen neuvostoajan sukupolvi on. Ja sitä tietenkin sitten vahvistaa se, että jos katsotaan, että ketkä tätä isänmaallista politiikkaa tekee niin kuin politiikan teon tasolla ja sitten implementoinnin tasolla, niin se on edelleen sitä neuvostosukupolvea. Ja tämä asetelma tietenkin vahvistuu siitä, että meillä on vallassa niin kuin yhä voi sanoa seniilistyvä tämmöinen neuvostoaikaan katsova tota regiimi, niin tässä ei oikeastaan mitään muuta odotettavissakaan kuin syvenevä konflikti. Tämä on kyllä juuri näin, ja en malta olla kysymättä. Eilen Navalnin liike niin kuin leimattiin, tai mitä se sanotaan, niin kuin, virallisesti on nyt ekstremistinen, joka nimenomaan on tietysti ehkä, vaikka ei edusta taaskaan kaikkia nuoria, mutta jotakin sellaista, johon nuoriso vois samaistua, ja tätä perustellaan nimenomaan tällaisella argumentilla, että on se ulkoapäin ohjattu värivallankumouksen vaara, joka nyt Venäjälle niin kuin voisi tämän kautta tulla, vaikka käytännössä siis jopa niissä sieltä salaiseksi luokitellusta tilaisuudesta tulleista tietojen perusteella, niin vaikuttaisi, että tässä vaan käytännössä niin kuin todetaan, että Venäjällä ei demokraattisesti valtaa voi vaihtaa. Niin, oikeastaan Jussille ja myös Veeralle samalla kysymys, että tässä on hyvin tuntuu, että kauaskantoisia päätöksiä tehty viimeisen vuoden aikana, mutta että miten te niin kuin näkisitte, että miten tämä voi kehittyä, miten pitkälle vielä, kun tämä kuilu on, tuntuu, että se levenee koko ajan näiden nuorison odotusten ja toisaalta sen, mitä sitten viralliselta taholta on niin kuin annettavissa. No ehkä sen, että ei valitettavasti ole niin kuin mun mielestä ollut nähtävissä, että me ollaan semmoisessa negatiivisessa kierteessä. Että jos katsotaan nyt esimerkiksi, palaan ehkä vähän tuohon patriotismiin, että nyt niissä kyselyissä, mä oon sitä toista tutkimusta niin kuin tähän liittyen niin kuin vähän 80-luvun alun ikäryhmän niin kuin tämmöisiä patriotismin kasvatuksen näkemyksiä, jotka on siis itsessään ehkä se kaikkein tietyllä tavalla kriittisin ryhmä ja semmoinen näköalaryhmä, koska niillä on omakohtainen kokemus vielä sieltä neuvostoajan niin kuin varhaislapsuudesta, jolloin oli neuvostoaikana, ja sitten se 90-luvun poissaolo, ja nyt heidän omat lapset on tässä isänmaallisen kasvatuksen ajassa, niin heidän näkemyksissä, ja sitten on tullut erässä muissa tutkimuksissa, ja tuossa myös munkin artikkelissa, siitä, että nimenomaan tämä militaristisen patriotismin, joka tulee just sieltä niin kuin puolustusministeriön voimalta, niin siihen suhtaudutaan kaikkein kielteisemmin. Ja nyt kun katsotaan sitä, että nimenomaan mitä sä mainitsit tuossa, että just niin kuin tällä niin sanotulla sotilaspuolella ja tältä niin kuin silovikkipuolelta tulee tätä eräänlaista moraalipaniikkia siitä, että nimenomaan ei ole patriotismia tarpeeksi, niin se on tavallaan tämmöinen niin kuin toisiaan vahvistava kehä. Että niiden niin kuin logiikka
joka siis suoraan sanottuna kumpuaa semmoista niin kuin neuvostoajan niin kuin ryhtikasvatuksesta, niin ne koko ajan niin kuin näkee, että nyt kun täällä on sitten jotain Navalnin tukijoita ja tämmöistä niin kuin viidettä kolonnaa, joka tietenkin ei ole pelkkää propagandaa, vaan ihan aitoa uskoa siitä, että siellä on läntiset tiedustelupalvelut, jotka tätä rahoittaa, ja koko internetin olemassaolo, joka tämän mahdollistaa, niin me tarvitaan vielä enemmän tämmöistä niin kuin aggressiivisempaa ja niin kuin aitoa niin kuin Kalashnikovin purkamista ja niin kuin kaasunaamariharjoituksia ja ties mitä. Ja sitten sit se entisestään ruokkii sellaista niin kuin torjuntaa ja radikalisoi ehkä sitten tiettyjä niin kuin poliittisia piirejä. Mä en niin kuin oikein, periaatteessa tällä ei niin kuin ole mitään muuta niin kuin loppua kuin sitten, että se jossain vaiheessa niin kuin regiimin vaihdoksen myötä. Että kyllähän tässä on niin kuin mun mielestä voi olla piirteitä siitä, että siinä vaiheessa kun Putin siirtyy syrjään, niin koko patriotismi häviää yhtä ikään kuin nopeasti kuin se tulikin. Vähän niin kuin samalla tavalla kuin kävi jollekin viralliselle marxismi-leninismille, mutta ei se patriotismi siinä mielessä, jos mä nyt vielä nopeasti sanon, niin tämähän on politiikan muotona äärimmäisen huono. Jos me otettaisiin Suomessa esimerkki, että joku poliittinen ryhmä haluaisi omia vaikka talvisodan tai jotain muuta, niin mitä vastustusta se herää? Ja Venäjällähän on myös tätä, että Putinhan on yrittänyt ikään kuin yksityistää vähän tätä niin kuin virallista muistoa. Ja nyt se on jollain tavalla, se on tietyllä tavalla tasapainotellut, että se on ollut sillä tavalla aika semmoista neutraalia ja konformistista, ja kansalaisille se on ok. Mutta jos sitä yritetään politisoida johonkin suuntaan, niin sitten tulee vastustusta, ja nyt se näkyy esimerkiksi tämän militarismin osalta. Kyllä, olisiko Veeralla? Joo, mä haluaisin ehkä lisätä tähän, en ole niin kuin, tai vähän jatkaa, koska just kun kysyit vähän siihen suuntaan, että miten pitkään tämä voi jatkua tällä tavalla, ja tämä on niin kuin tosi hurjaa, mihin se kehitys on mennyt viime aikoina, että se ei ole pelkästään niin kuin nämä, mistä me puhutaan, niin kuin tavallaan tämä tarina, vaan myös ihan se semmoinen, että kaikki, mikä sitä tarinaa haastaa tai asettuu niin kuin sitä vastaan, niin sitä niin kuin painostetaan ja hiljennetään niin kuin paljon niin kuin päättäväisemmin kuin aikaisemmin, mutta sitten tekisi mieli jotenkin lisätä, että kyllä siinä on niin kuin semmoisia tiettyjä reunaehtoja, millä se hallinto, vaikka niillä on niin kuin sisällä siellä sitä, mihin Jussi viittasit, semmoista niin kuin vetoa, että toisilla on toisenlaiset toimintamallit ja toisilla toisenlaiset niin kuin hallinnon sisälläkin, niin niillä kuitenkin niin kuin on se rajoittava reunaehto, että miten Venäjän esimerkiksi talous kehittyy ja mikä on Venäjän niin kuin kansainvälinen liikkumatila. Ja sitten siitä tulee niin kuin mieleen, että vaikka tässä mun tekstissä, niin siinä on esimerkiksi vielä Medvedevin kaudella niin kuin on vähän semmoista tulevaisuuspuhetta ja semmoista, että nyt modernisoidaan. Ja silloin niin kuin pikkusen ehkä jopa sitä itsekritiikkiä, mistä mainitsit, mikä on aika harvinaista näissä muuten, niin siellä on sitä vielä. Mutta sitten ikään kuin se ei, niin kuin, se ei lähdekään lentoon, ei tulekaan tämä niin kuin upea modernisoitumisprojekti, mitä silloin maalattiin, niin sitten niin kuin se puhumisenkin tapa muuttuu, niin kuin, että nyt me ei enää oikeastaan halutakaan ottaa osaa siihen taloudelliseen kilpailuun, ja se ei ole se tärkeä kilpailu, vaan tärkeä kilpailu maailmassa on niin kuin tämä sotilaallinen ja moraalinen kilpailu, jossa sitten taas Venäjä on vahva. Mutta että eihän tämä niin kuin, se, mitä sitten taas kansalaiset toivoo, niin se on nimenomaan se, mikä heidän elämässään niin kuin tuntuu ja näkyy, ja elintason nousu ja kohtuulliset hinnat ja jotenkin tämmöinen niin kuin arkinen kokemus siitä, että talous pyörisi sillä tavalla, että se hyödyttäisi niin kuin tavallista ihmistä, niin ehkä siinä on se niin kuin tavallaan tämänhetkisen kehityssuunnan niin kuin rajat tulevaisuudessa, että mihin tällä, mitä nyt tuotetaan, ikään kuin voidaan päästä. Joo, tämä on tosi tärkeä. Mä luulen, että me palataan tähän vielä, mutta nyt meidän täytyy ottaa tähän tärkeä elementti mukaan, mikä on Venäjän televisio ja Venäjän journalistit, joilla on tietysti niin kuin jo rakenteenakin, mutta myös yksilöinä iso valta tässä tämän tarinan rakentamisessa. Salla, sun tutkimusartikkelisi käsittelee venäläisten TV-journalistien näkemyksiä patriotismista. Ja yksi työn oletuksista oli, että valtion televisiossa työskentelevien journalistien odotetaan mukautuvan virallisen patriottisen diskurssin muottiin. Tai ei ainakaan kyseenalaistavan sitä avoimesti. Kuitenkin onnistut erottelemaan tästä haastatteluaineistosta kolme erityyppistä isänmaallisuuden tulkintaa. Henkilökohtainen, Jussin jo mainitsema militaristipatriottinen ja sitten infosotapatriotismi. Niin tämä on todella kiinnostavaa. Kerro vähän lisää, että mitä nämä sisältää, nämä eri tarinat tai diskurssit. Joo, tosiaan mä haastattelin venäläisiä TV
toimittajia, joko TV-asemalla tuolla Rassia ykkösellä VGTRK:lla työskenteleviä tai sitten liepeillä, TVn liepeillä olevia journalisteja 3 vuotta sitten. Et mä tein 8 teemahaastattelua, että datan määrä on tietysti silleen pieni, mutta mä tein temaattisen analyysin sitten niistä puhetavoista, jotka siellä erottui ja ne oli aika selkeitä. Ja tavallaan tämä henkilökohtainen, kun mä kirjoitin englanniksi, niin mä käytän sanaa intimate, se on ehkä vielä mun mielestä kuvaavampi, niin se oli sellainen, joka tuli kaikissa haastatteluissa, että tavallaan, jos ajatellaan, että patriotismi on jonkinlainen sellainen yllä yhteiskuntaan tungettu kattoideologia, niin eihän se tietenkään sellaisenaan mene läpi kansaan, ja siitä on paljonkin tutkimustietoa, että ihmiset saattaa puhua siitä sillä tavalla, että ehkä noin muut uskoo tähän patriotismiin vähän enemmän, mutta minä sitten taas en. Tätä siinä tuli ilmi, ja tämä henkilökohtainen patriotismi, siinä on näitä neuvostoelementtejä myös, että pitää olla hyvä kansalainen ja pitää niin kuin tehdä tekoja isänmaan hyväksi. Ei saa heittää roskia maahan, pitää ajaa sitä, että kylissä kunnostettaisiin teitä ja siltoja, siis ihan tämän tyyppistä hyvin konkreettista. Yksi mun haastateltava otti osaa toisen maailmansodan aikaisin vainajan etsintöihin, se oli hänelle tämmöinen niin kuin isänmaallinen teko. Ja siinä rinnalla kulkeva puhetapa, mä oon lainannut sekä tässä että mun väitöskirjassa tällaista Sergei Ouschakineä, lausun kenties väärin sukunimen, anteeksi pyyntö, mutta siis hän on kirjoittanut tällaisen kirjan kuin Epätoivon patriotismi. Ja tämmöinen, niin kuin, siinä on se ajatus just, että venäläisen kohtalo on vähän niin kuin uhriutua ja uhrautua. Eli siihen isänmaallisuuteen kuuluu myös aina se, että koska Venäjä on jotenkin muiden vainoama ja kaltoin kohdeltu valtio, niin venäläisen ihmisen tulee myös aina jotenkin kestää erilaisia koettelemuksia ja kärsimyksiä. Että se kuuluu tähän henkilökohtaiseen patriotismiin myös tämä elementti aika vahvasti. Ja tämä militaristinen patriotismi on tietysti pitkälti sitä, mitä Jussikin tuossa puhui, että se ammentaa siitä valtion puheesta, johon liittyy myös tämä uhkakuva, että Venäjää aina uhataan ja sen takia Venäjä on militaristinen valtio ja Venäjän kuuluu olla militaristinen valtio ja se on niin kuin sellainen itsestäänselvä osa sitä siinä maassa elämistä ja olemista ja myös toimittajien täytyy niin kuin jollain lailla ymmärtää, että tässä niin kuin ollaan vihollisia. Että mähän tätä vihollisten ympäröimiä. Että mulla osa haastateltavista oli omalla nimellään, että mulla oli pari sellaista niin kuin näkyvää journalistia, joilla on hyvä asema siellä Rassia 1 kanavalla, niin he toki puhuivat hieman eri tavalla kuin sitten anonyyminä haastatellut. Eli oli se, kyllä sellaisiakin kommentteja tuli, että eihän meitä kukaan uhkaa, että mehän ollaan oikeasti ongelma Euroopalle. Eli myöskin tässä niin kuin ne puheet jonkin verran vaihteli sen mukaan, että tiesivätkö ihmiset olevansa nimellään sitten tässä mun artikkelissa mukana. Ja sitten viimeisenä mä erotin vielä erikseen tämän infosotapuheen, jossa sitten tuli näitä narratiiveja, mitkä esimerkiksi erilaiset watchdogit erottelee, että kyllähän Kremlillä ja näillä suurilla venäläisillä TV-kanavilla on selkeä yhteys, että päätoimittajien tiedetään palaveeraavan Kremlin kanssa ja tietyistä, että vaikka se ei ole mitään suoraa ohjausta, niin kuitenkin sellainen, joissain tutkimuksissa käytetään termiä adequateness, eli tiedetään adekvaatisti aina, että mikä nyt sopii tähän uutisointiin ja mikä ei. Ja silloin tutkimushaastattelu aikana, niin tämä Skripalin myrkytys ja malesialaiskoneen alasampuminen, se keskustelu kävi kuumimmillaan, ne tuli aina esiin tässä haastatteluissa sitten, että journalistit lähti hyvin voimakkaasti mulle, koska kuitenkin länsimaisena tutkijana siinä olin, niin sitä, että miten te siellä lännessä, millä perusteella siellä nyt väitetään, että Skripal mukaan myrkytettiin ja kuka myrkytti ja millä perusteella mukaan malesialaiskoneen joku ampui ja miten ampui ja että myöskin nämä diskurssit, mitä milloinkin on meneillään, niin kyllä ne vuotaa siihen journalismiin ja journalistien puheeseen ihan selvästi. Että se oli ehkä selkeimmin sellainen missio, mikä toimittajilla oli, että näitä nyt pitää alas ampua. Ja tähän kuului sitten semmoinen kiinnostava mun mielestä puhetapa, tämmöinen whataboutismi, että okei, ei meidän media ole ehkä vapaata eikä kauhean laadukasta aina, mutta ei ole missään muuallakaan. Hmm. Että tämmöisestä niin kuin journalismin yleisestä rappiosta puhuivat monet mun haastateltavat, että joskus 70-luvulla oli joku kultainen
aika, jolloin 80-90-luvullakin, jolloin niin kuin Venäjästäkin osattiin uutisoida puolueettomasti, mutta se on nyt ohi ja me ollaan kaikki niin kuin tämmöisissä poteroissa nyt enempi vähempi. Joo, tämä on hyvin kiinnostavaa. Mietin vielä, että ehkä myös kuulijoille, eli Venäjällä on kuitenkin on siis uutislähetykset, joissa on juuri tätä vahvaa niin kuin ohjausta tietyllä tavalla, että aina on Putin joka ilta lähetyksessä jossakin roolissa. Mutta sen lisäksi on sitten näitä tällaisia ajankohtaisohjelmia, joista tällaiset merkittävimmät niin kun oikeastaan ehkä eniten juuri toistaa sitä tiettyä sen hetkistä niin kun päätarinaa siitä, miten Venäjää nyt ahdistellaan. Niin nyt kysyn tällä yhtäkkiä siitä, että tekikö he niin kun eroa sen mukaan, että minkä tyyppisessä niin kuin, ohjelmassa toimitaan? Kyllä ehdottomasti, että nämä ihmiset, joilla oli siellä esimerkiksi tällä Sergei Briljovilla, jota mä haastattelin, hänellähän on oma ohjelma siellä, talk show -tyyppinen, että totta kai hänen puhetapansa oli erilainen, mutta sitten taas sanottakoon, että missään nimessä häntä ei voisi kutsua miksikään propagandistiksi. Hän on äärettömän älykäs, kielitaitoinen, analyyttinen, asioita hyvin ymmärtävä ihminen, että se oli niin kuin äärettömän mielenkiintoinen, hyvä keskustelu hänen kanssaan, ja hän myöskin hyvin monipuolisesti tarkasteli sitä patriotismia, mutta sitten ilman muuta siinä palattiin siihen sotaan, että kai te nyt ymmärrätte, että teillä ei ole ollut sellaista sotaa kuin meillä, ja näin monta ihmistä kuoli, ja jos nyt ei ole kaikki täällä hienosti, niin johtuu tästä ja tästä, ja ehkä me ei olla yhtä liberaaleja kuin te siellä, mutta että tämmöistä niin kuin, hän oli selvästi, hän on myöhemmin ilmeni, että hänellä on myös Iso-Britannian passi, hän on opiskellut lännessä ja hyvin, hyvin keskustelutaitoinen, älykäs ihminen. Eli aina jos puhutaan venäläisistä toimittajista jotenkin propagandisteina, niin kyllä mä väitän vastaan, että ne saattaa toimia toimintaympäristössä, joka on hankala ja mahdoton, mutta se niin kuin kompromissien määrä on, ja se koko toimintakulttuuri on monimutkaisempi kuin me ehkä nähdään. Ollenkaan puolustelematta vaikka ensimmäisen kanavan journalismia. En sitä TV-tutkijana edes oikein kykene katsomaan, mutta se on hirvittävän kiinnostavaa kurkistaa sinne kulissien taakse. Joo, ja tästä ehkä päästään. Mulla oli myös toinen kysymys, joka liittyy juuri tähän niin kuin journalistien sananvapauteen ja siihen sellaiseen itseymmärrykseen tai itsesensuuriin, ja viittasitkin siihen, että ne ei ole helppoja päätöksiä. Nyt varsinkin tänä keväänä on useita tapauksia, joissa journalistit on niin kuin hyvin mitättömistä syistä saaneet niin kuin tuomioita tai ovat tutkinnan kohteena. Eli tämä on niin kuin todellinen huoli, ihan niin kuin oma selviäminen, puhumattakaan tietenkään sitten niin kuin, muista hyökkäyksistä ja journalisteja on murhattu Venäjällä, niin miten tätä niin kuin nämä sun haastateltavat niin kuin pohti itsesi? No, ne, jotka oli ollut näillä isoilla kanavilla tai olivat siellä edelleen, minulla oli yksi myöskin hiljattain tältä ensimmäiseltä kanavalta lähtenyt nuori journalisti, niin tavallaan heillä on ihan selkeä ymmärrys, että jos tekee vaikka uutisia tai poliittisia ohjelmia, niin sun täytyy mennä siinä tietyssä raamissa, eli sun täytyy, jos nyt ei itse sensuroida, niin vähintäänkin tietää, miten toimitaan. Et jos on vaalit tulossa, yksi esimerkki oli, että oli jotkut vaalit tulossa ja tapahtui joku lento-onnettomuus, niin mun haastateltava kertoi, että he uutistoimistuksessa, kukaan ei sanonut, että tästä onnettomuudesta ei nyt kerrota mitään, koska on tulossa vaalit ja Putinin pitää näyttää hyvältä. Heille ei tarvinnut sitä kertoa. Se oli vaan niin kuin syvä hiljaisuus toimituksessa. Sitten kunnes päiviä myöhemmin niin kuin netissä ja vapaammassa mediassa se oli, niin sitten siitä tehtiin joku pieni juttu. Että tavallaan sä sosiaalistut siihen toimintakulttuuriin. Jos et sä pysty siihen sosiaalistumaan, niin sitten sä vaihdat työpaikkaa tai vähintään osastoa. Tämä journalisti oli siirtynyt tekemään pelkkää sosiaalipolitiikkaa. Et onhan semmoisia journalismin aloja, mitä voi tehdä.
vapaammin, jos sä et puutu siihen poliittiseen ytimeen. Eli he joutuu toimimaan tämmöisten kompromissien ympäröimänä. Mä olin opettamassa jossain vaiheessa Moskovan valtion yliopiston journalistisessa tiedekunnassa. Siellä oli niinku tämmöinen TV-linja, niin sitten mä kysyin niiltä opiskelijoilta, että kuka teistä katsoo valtion TV:tä. Yksikään käsi ei noussut. Eli tavallaan tämä sukupolvien välinen ero, että se oli jotenkin heille ihan absurdia, että joku kuvittelee, että katsoisi sitä. Eli just tämä, että se todellisuus ei ole ikinä niin yksinkertainen eikä yksiviivainen. Mutta tämä sananvapaustilanne on tietenkin hirvittävän huolestuttavaa, että se menee koko ajan taaksepäin ja vaikeammaksi. Ja varmasti moni journalisti vaihtaa alaa. Yksi, mikä oli kans silloin, kun mä olin Moskovassa siellä yliopistolla, niin hirvittävän moni nuori halusi nimenomaan urheilutoimittajaksi tai joksikun viihdetoimittajaksi. Että he ei edes ajatelleet journalismia tämmöisenä yhteiskunnallisena ammattina. Sillä tavalla, kun ehkä itse joskus ajatteli. Joo, ja tässä tullaankin oikeastaan, mulla on ehkä nyt kaikille yhteinen kysymys. Jos ajatellaan tätä isänmaallisuuden tulkintaa, jolla on nyt tämmöinen hyvin militaristinen niin kuin kaikupohja, tai sitä tulkitaan hyvin militaristisesti tällä hetkellä virallisessa kirjoituksessa, niin voidaan ajatella, että se on juuri sitä valtion eli Kremlin puolustamista. Nähdään, että kansalaisvelvollisuus on ikään kuin olla keikuttamatta venettä vähintään, eli vetäytyä sitten semmoisille alueille, vaikka sinne urheilutoimitukseen, jos ei pysty, niin kuin, pysty sitten toimimaan siinä yhteiskuntapoliittisesti. Ja sitten kuitenkin samalla ihmisillä on sellainen niin kuin ehkä isänmaan rakkaus on siihen maalajaroodinaan, siihen niin kuin paikallisuuteen, jossa sit toisaalta me myös nähdään niitä kipupisteitä, on erilaisia ympäristöliikkeitä ja muuta, jotka kumpuaa sieltä paikallisuudesta, joka voisi liittyä siihen, että paikallisena ihmisenä teen niin kuin mielestäni parhaan siihen omaan maatani. Niin kuin tämmöisessä hyvin positiivisessa mielessä, joka sitten tässä nykyisessä Venäjän tilanteessa voi asettua vastakkain sitten tämän niin kuin Kremlin tulkinnan kanssa, jolloin meillä on nyt käsissä tämä niin kuin syvä kuilu ja toisaalta syvä jännite, joka on Venäjällä. Niin mä joudun jälleen kerran niin kuin kysymään tätä mahdotonta kysymystä, että miten eri tavoin te näette, että toisaalta ihmiset pyrkii elämään tässä jännitteen keskellä ja toisaalta miten eri tavoin se voisi purkautua. Tulisiko teille mieleen sellaisia konkreettisia esimerkkejä vaikka historian tutkimuksen tai historiapolitiikan tai sitten politiikan osalta? Olisiko Kati, jos aloitat, ole hyvä. Joo, no sinänsähän tämä tilanne, jos katsoo niin kuin historian tutkijana sitä, niin eihän se ole millään tavalla uusi, koska Venäjällä on kuitenkin käytännössä aina niin kuin siitä asti, kun se nyt laajeni, Venäjän keisarikunta on ollut se dilemma, että on kuitenkin valtava määrä porukkaa, valtava määrä tämmöistä niin kuin etnisesti ja uskonnollisesti kirjaavaa porukkaa, jollain tavalla ne pitää saada niin kuin semmoisen yhtenäisyyden illuusion pitää saada mukaan. Ja myöskin tämä, että siellä on väki on tyytymätöntä ja keskusvalta yrittää sitten niin kuin sitä näennäisyhtenäisyyttä pönkittää, niin tämähän on myös sellainen asia, että sehän on toistunut. Et siinä voi tietysti ajatella, että jossain vaiheessa tulee jonkinlainen tämmöinen niin kuin kulminaatiopiste, että missä muodossa se sitten tapahtuu, niin en tiedä, emme nyt rupea povaamaan mitään uutta vallankumousta, mutta kuitenkin se, että niin kuin jollain tavalla todennäköisesti se liikehdintä alhaalta päin nousee ja se jännite kasvaa semmoista, jonkinlainen muutos on vääjäämättä tulossa. Että kyllähän siellä on niin kuin kaikki merkit ilmassa, niin kuin tässä Veera ja Jussin puheenvuoroissakin on käynyt ilmi. Hyvä, kiitos. Mitäs Veeran ajatuksia? Niin, mä ajattelen, että tietyllä tavalla se niin kuin tämän hetken hallinnon näkökulmasta se Venäjän valtava semmoinen moniarvoisuus ja monimuotoisuus on vähän niin kuin haaste. Ja niin kuin Kati just sanoi, että ei se ole mikään uusi haaste ollenkaan, mutta että tässä tarinassa niin kuin siitä, että millaisia me olemme ja millaisia me emme ole, niin sitten hallinto koettaa niin kuin luoda sen kuvan, että Venäjä on yhtenäinen
kun taas sitten Venäjän ulkopuolella on näitä muunlaisia maita, jotka on niin kuin ehkä hajanaisia ja hukannut jonkun tämmöisen sisäisen eheyden, mikä Venäjällä niin kuin yhä on ja mistä pidetään huolta, niin siitä näkökulmasta on tietty tosi vaikea sanoa, että miten tämmöistä niin kuin tämän tyyppistä nationalismia voisi muuttaa toisenlaiseksi. Että joko se vaatii just sen, mihin Jussi viittasi, että hallinto vaihtuu, niin sitten onkin uskottavaa puhua eri tavalla, mikä on sitten taas tosi niin kuin tyypillinen tapa ikään kuin muuttaa tämmöisiä tosi fundamentaalisia isoja asioita, miten niin kuin niistä puhutaan. Ehkä tämä on niin kuin vähän semmoinen. Tietysti tähän kaikkeen liittyy niin kuin se ajatus, että miten hyvin me niin kuin tiedetään siitä, millaiset ajatukset Venäjällä nyt on suosittuja ja just nuorten ja kansalaisten ja kaikkien keskuudessa, koska sitten tämä niin kuin repressio kuitenkin ajaa ihmisiä vähän niin kuin ajattelemaan enemmän yksityisesti niitä kriittisiä ajatuksia. Ja sitten toisaalta esimerkiksi semmoinen niin kuin paikallisaktivismi, josta tuntuu, että Venäjällä on tosi usein tyypillistä sanoa, että tämä ei sitten ole laisinkaan poliittista, että tämä on niin kuin jotain, että me tässä ihan niin kuin vaan keskenään hoidetaan näitä asioita, mutta tämä ei ole yhtään, niin kuin, tällä ei ole mitään tekemistä politiikan kanssa. Ja sitten kun se taas sitten just johtuu siitä, että se on niin kuin tehty niin vaaralliseksi semmoinen hallinnon haastaminen, että sitten musta tuntuu, että siinä on niin kuin semmoinen syvätason juttu on se, että miten missä ihmisillä on sitä tilaa niin kuin jotenkin puhua toistensa kanssa avoimesti ja missä ne pääsee näkyviin ne semmoiset mielikuvat ja sitten toisaalta miten se hallinto on niistä tietoinen, niin se on niin kuin, tuntuu, että sitä epävarmuutta on koko ajan vaan enemmän. Kyllä, joo, ja sitten voi olla, että tämä hyvin tiukka ote, jota nyt harrastetaan, niin se on juuri semmoista reaktioa siihen, että ei oikein tunnetaan, että nyt ei pystytä kontrolloimaan, koska se kontrollin tunne on niin olennaisen tärkeä. Tämä on ainakin asia, joka toistuu Venäjän historiassa, tuntuu toistuvan yhtenä rakenteena, yhtenä elementtinä. Mut Jussi, ole hyvä. Joo, hyviä huomioita. Kyllä mä niin kun, onhan niin kun, siis merkkejä, se ei missään nimessä niin kuin uutta, siis voisi sanoa, että se on tietynlainen niin kuin poliittisen prosessiin kaikkialla kuuluva puoli, jossa tietyt poliittiset voimat onnistuu omaksumaan esimerkiksi virallisesta diskurssista tiettyjä asioita ja kääntämään ne vastaan. Tähän on tietyllä tavalla, siis mitä on niin kuin just Aleksei Navalniin liittyen niin tutkinut, ja siis tämmöisen tietynlainen, vaikka laistetaan semmoiselle niin kuin yleisesti ottaen tämmöiselle oppositiopopulismille, siis mobilisoinnin muotona aika toimivin tapa, ja Navalny on sen ehkä jos kukaan muu parhaiten kyennyt, eli siinähän on paljon tällaisia, ja Navalny useissa yhteyksissä on tuonut esille, että periaatteessa Putin on kaikessa oikeassa, mutta hän ei pysty mitään lunastamaan näistä. Eli se on just tämmöistä tyhjää puhetta, ja hänhän otti nimenomaan tämän patriotismin, että todellinen patriotisti on se, joka on niin kuin aidosti Venäjän, rakastaa Venäjää ja tekee sen parhaaksi. Ja siinähän on huomattavan paljon tätä niin sanottua joka päivän patriotismia, joka kumpuaa sieltä siis neuvostoajan, siis tämmöistä yleistä, kaikki yleiset hyvät teot halutaan niin kuin nähdä jo näin patriotismin muotona, jotka on siis tämmöisiä tietynlaisia aika eräänlaisia niin kuin itsestäänselvyyksiä. Ja sen ikään kuin tavallaan politisoituminen opposition repertuaari, ja sitten mehän se on näkynyt monessa, että jos yksi semmoinen ehkä käänteen tekevänä oli tämä Boris Nemtsovin murhan muistomarssi, jos muistatte sen, että siis kaikki oli täynnä Venäjän trikoloreja. Ja se näkyy silloin 2011-2012 protesteissa, mutta silloin siitä tuli, joka oli tietyllä tavalla erittäin niin kuin ongelmallinen tämmöisen niin kuin Kremlin symbolipolitiikan kannalta, koska siis ne ei niin kuin omaa enää tätä trikoloria, ja se on jo osoitus siitä, että tätä patriotismia neuvotellaan uudelleen. Ja sitten sieltä tulee tämä Maalajan Rodina, eli tämmöinen pieni oma kotimaa, ja se kuuluu just tähän yksityisen patriotismin piiriin, jossa on paljon, ja me ollaan nähty sitä, että se asettuu konfliktiin niin kuin virallisen vallan kanssa erilaisissa jäteprotesteissa. Siellä on hyvin paljon semmoinen tietynlainen paikallispatriotismi tai jopa niin kuin paikallisnationalismi, joka sitten taas on myrkkyä keskushallinnolle, koska siellä on aina tämä separatismin pelko ja tämmöisiä. Että kyllähän siellä koko ajan nousee, ja tietyllä tavalla siis ne on tietyllä tavalla jatkuvia tarkoittamattomia seurauksia, mitä semmoinen regiimin yksioikoinen niin kuin ylhäältä syötetty politiikka tuottaa. Toisaalta tuohon, mitä Salla viittasi tämmöisiin tietynlaisiin vetäytymisiin, niin tästähän on sanottu, että tässä mielessä se
virallinen patriotismi on onnistunut tuottamaan tämmöistä passiivista lojaaliutta ja jo aktiivista lojaaliutta, vaan se on nimenomaan vetäytymistä. Vetäydytään sitten johonkin muuhun, ettei tästä tarvitse puhua. Mutta se ei pitkällä tähtäimellä ehkä ole kovin tehokasta, koska sitten kun alkaa jossain natista, niin sittenhän yhdessä yössä vaihdetaan. Eli juuri tämä, mihin viittasin, miten niin kuin tavallaan neuvostoideologia kuitenkin huomattavan nopeasti hävisi niin kuin tavallaan ihmisten puheesta. Kaikki käyttää sitä, kaikki viittaa siihen, mutta kenelläkään ei ole täyttöä selvyyttä, että kuinka vakavissaan se henkilö on. Ja mielestäni patriotismissa on hyvin paljon tätä. Joo, ja nyt tietyllä tavalla niin kun, kuvasit hyvin sitä, että siellä on elementtejä Navalnin toiminnassa, jotka voisivat kasvaa ihan aidosti niin kun vaihtoehdoksi tälle nykyiselle järjestelmälle, joka taas on hyvin, me ei ole tässä puhuttu kauheasti Putinin imagosta, mutta tosiasiahan on se, että sitä koko järjestelmää tietyllä tavalla kierrätetään ja niin kuin rakennetaan sen myös sen Putinin imagon kautta. Ja tästä taas mielipidetutkimukset sanoo niin paljon kuin niihin voimme luottaa, että siinä on niin kuin ongelmia, että ihmiset on väsyneitä siihen Putiniin, joka sitten niin kuin taas niin kuin lisää sitä hermostuneisuutta tietysti. Mutta Salla, ole hyvä. Miten niin kuin oman tutkimuksen kannalta tähän dilemmaan juuri tämmöisen Kremliin keskittyneen patriotismin ja mitä se voisi tarkoittaa niin kuin jatkossa? No jos mä ajattelen mediaa ja journalismia, niin tollainen valtiorahoitteinen iso pompöösi TV-systeemihän on tänä päivänä todella huono ja tehoton tapa viedä läpi jotakin tuollaista ideologiaa, että nykypäivän hybridimediaympäristö, jossa nuoriso, YouTubehan on sellainen, missä on paljon tällaista poliittista ja tällaisia uusia mielipidevaikuttajia, nousee venäläisistä tubettajista. Et nuoriso on siellä, nuoriso seuraa, jos ne seuraa mediaa, niin ne seuraa mieluummin Dossia ja näitä oppositiokanavia. Ainakin nyt sanotaan isojen kaupunkien tämmöinen akateeminen nuoriso. Mä puhun ehkä enemmän niistä sitten, toki varmasti kaikki Venäjällä olleet tiedämme, millä tavalla televisio on siellä aina auki, että se on semmoinen passiivinen vähän niin kuin osa sitä arjen olemista, että varmasti silläkin, kyllähän 70% edelleen tilastollistikin näitä isoja kanavia seuraa, mutta mä en usko, että niiden mielipidevaikuttamisen voima on ollenkaan sitä, mitä se oli. Niin kuin ei meilläkään tietenkään, että kun tämä koko toimintaympäristö on muuttunut niin valtavasti, niin mä en sitten tiedä, mikä on hallinnon ajatus tästä, että miten ne lähtee taistelemaan tämmöisen asian kanssa, että tämä Runet-hanke, tämä internetin tavallaan sulkeminen Venäjällä, niin sehän ei ole onnistunut. Nähdäkseni tekniset edellytykset sille jollain tasolla on ja jotain kokeita on tehty, mutta ei, mä en näe, että se onnistuisi, että tämmöinen Kiina-vaihtoehto, sitä ei ole. Eli mä kyllä pidän. Mä luulen kanssa, että tämä patriotismi, toi passiivinen lojaalius oli erittäin hyvä termi, ja jollain lailla sitä patriotismia ehkä ei kauhean avoimesti kyseenalaisteta, koska kyllähän ihmiset on isänmaan rakkaita. Varmasti venäläiset rakastaa Venäjää, ja ihan hyvästä syystä kotimaata ihmiset rakastaa kulttuurista ja siihen kuuluvia monia asioita, mutta tosiaan tämmöisenä valtion ideologiana, niin musta se on aika kuollut kirjain ja saattaa hyvinkin Putinin mukana siirtyä syrjään. Hyvä. Tähän on erinomainen kohta lopettaa kaksi ensimmäistä paneelia. Ja mä kiitän Katia ja Veeraa ja pyydän tänne lavalle Jonna Alavan ja Elina Kahlan. Ja me jatketaan keskustelua oikeastaan tästä ja Jussi ja Salla voivat osallistua myös tästä asiasta, eli miten sitten nimenomaan Venäjän asevoimien kontekstissa puhutaan näistä uhkakuvista, militarismista, patriotismista, mitä merkityksiä sille annetaan. Eli kirjan kolmas ja viimeinen teema käsittelee militarismia Venäjällä. Militarismin käsitteellä on vahva negatiivinen konnotaatio. Sitä käytetään esimerkiksi kritisoitaessa yhteiskuntien virittämistä sotaa varten. Käsitteellä tarkoitetaan myös yhteiskunnan organisointia sotaa varten.
Tässä mielessä on kiinnostavaa, että viimeisimmissä Levada-tutkimuksen kyselyssä Venäjän asevoimat on luotetuin instituutio Venäjällä, jopa ennen presidenttiä. Jonna, toimit tutkijana maanpuolustuskorkeakoulussa ja teet väitöskirjaa nuorten militarisoimisesta Venäjällä. Kirjan kirjoittamassa artikkelissa käyt läpi vuonna 2015 perustetun nuorten armeijaliikkeen syntyhistoriaa ja analysoit sille annettuja merkityksiä mediassa, akateemisessa kontekstissa sekä virallisissa asiakirjoissa. Vertaat nuorten armeijaa Komsomoliin, kommunistisen puolueen nuorisojärjestöön. Mitkä tekijät mielestäsi yhdistävät tai erottavat nämä kaksi eri aikakausien järjestöä? Joo, kiitos Katri. Mä käytän tässä puheenvuorossani tästä nuorten armeijasta nimeä Jun Armia, joka se on venäjäksi. Ja ehkä jos verrataan Komsomoliin, niin voidaan tässä kohtaa ajatella, että Komsomol sisältää myös niin kuin pioneerijärjestöt ja lokakuulaiset, jos ajatellaan tätä ikäjakaumaa, että Jun Armiaanhan voi liittyä 7-18-vuotiaat lapset ja nuoret. Ja ehkä niin kuin suurin yhdistävä tekijä on tavallaan siinä tavoitteessa valjastaa koko ikäluokka tämmöisen niin kuin militaristisen patriottisen kasvatuksen alle. Ja Jun Armiassa on tällä hetkellä yli 800 000 nuorta. Ja tänä vuonna liikkeen on tarkoitus toimia joka ikisessä peruskoulussa Venäjällä. Ja se on myös sama Komsomolin, että neuvostoaikana joka koulussa oli tämmöinen niin kutsuttu punanurkka. Ja tällä hetkellä koulut on velvoitettu järjestämään sit Jun Armialle tämmöiset omat opiskelutilat sitten koulun tiloista, joissa on sitten presidentin kuva ja aseiden pienoismallia ja Jun Armian materiaalia, jossa sitten nuoret voivat opiskella koulupäivän jälkeen näitä Jun Armian juttuja. Ja myös tämmöiset ulkoiset tekijät, vaatteet, pinssit, hymnit on hyvin niin kuin samanlaisia kuin pioneereilla, hyvin samannäköisiä. Sitten aktiviteetit muistuttavat toisiaan tai ovat oikeastaan monet on aivan täysin samoja, että samanlaisia niin kuin sotapelejä pelataan kuin Komsomolissa niin kuin alueellisella tasolla ja sitten myöhemmin valtakunnallisesti. Ja samoin tämmöiset niin kuin lasten sotilaalliset kesäleirit on tehnyt uuden tulemisen. Tällä hetkellä just Krimillä on herätetty henkiin tämmöinen suurin ja kaunein lastenleiri Artek, joka siis oli myös Komsomolilla siellä. Ja sitten rakenteellisella tasolla niin tämmöinen vapaaehtoinen maanpuolustusseura DOSAF, joka tarjosi niin kuin Komsomolille oikeastaan sitä sotilaallista koulutusta tai Komsomolin kautta, niin nyt tekee samaa Jun Armian suhteen. Ja samoin Jun Armia on niin kuin puolustusministeriön projekti tiukasti, että hyvin semmoinen valtion ohjauksessa oleva. Ja kumpikin järjestö näistä tarjoaa semmoista sosiaalista nousua nuorille, ehkä Komsomol vähän enemmän, mutta siis kyllä tähän on niin kuin viittauksia, että tällä hetkellä yli 20 yliopistoa Venäjällä tarjoaa lisäpisteitä nuorille, jotka on kuuluneet Jun Armiaan, niin siis yliopiston pääsykokeissa. Eli tarkoitus olisi ilmeisesti, että Kreml saisi tätä kautta semmoisia niin kuin lojaaleja virkamiehiä ja luotua uutta eliittiä. Ja sama on myös tämmöinen näennäinen sukupuolten tasa-arvo näissä, että tytöt opetetaan ampumaan siinä, missä pojatkin. Ja mikä sitten erottaa, niin mä näkisin ehkä, että suurin on kuitenkin se ideologia, että patriotismi ei ole niin kuin kokonainen järjestelmä yhteiskunnassa, kuten kommunismi. Et ei se yllä jokaiselle elämän alueelle. Ja luulisin vahvasti, että Jun Armia on monille nuorille pelkkä harrastus, johon mennään ja josta lähdetään pois. Ja nykynuorilla on just internet on olemassa ja en usko, että se on sillä tavalla semmoinen urapolku ainakaan vielä tai elämäntehtävä nuorille. Ja uskonto on aika liimattu tähän Jun Armian päälle, että ihan avoimesti sillä poseerataan ikonien vieressä ja osallistutaan asevoimien uuden hienon kirkon kemuihin. Ja Komsomolissa pystyy olemaan 28-vuotiaaksi, ja eli samanlaista niin kuin poliittista uraa ei Jun Armiassa ainakaan tällä hetkellä niin kuin pysty luomaan, mutta siinä ehkä tärkeimmät. Kiitos, tämä on hyvin, hyvin kiinnostavaa ja jotenkin
hurjalta kuulostaa, että sen niin kuin vastinparina on nimenomaan tällainen avoimen militaristinen järjestelmä. Mutta löydät siitä omasta aineistostasi kiinnostavia teemoja, jotka liitetään tähän toimintaan, tai jotka ne toiminnan niin kuin organisoijat itse liittävät, niin kertoisitko lyhyesti näistä teemoista? Joo, eli mä mun tutkimuksessa etsin semmoisia teemoja tai puhetapoja tai akateemisesti näitä diskursseja, ja joiden avulla niin kuin Jun armiaa ja laajemmin ehkä sitten tämmöistä sotilaallis-isänmaallista kasvatusta legitimoidaan, eli oikeutetaan ja laillistetaan niin kuin kansan silmissä. Ja mä erottelin aineistosta 5 tämmöistä teemaa, jotka on tarkoitettu vähän erilaisille yleisölle, ja ne käyttävät erilaisia vaikuttamisen keinoja. Ja kaikista vahvin diskurssi siellä, joka oikeastaan läpileikkaa kaiken, on tämmöinen sankaruus. Se tulee vahvasti esiin, ja se oikeastaan sisältää tämmöisiä uskon, uhrautumisen ja kunnian elementtejä. Et Venäjän kunnia on Jun armian tämmöinen korkein arvo, niin kuin he itse ilmoittavat. Ja siihen liittyy myös semmoinen Venäjän kunnia ja tämä niin kutsuttu erityisasema maailmassa. Ja junarmialaiset vannovat myös valassaan, että ovat niin kuin valmiita uhrautumaan isänmaansa puolesta. Ja Elina varmaan kohta menee tuohon uhrautumiseen vähän syvemmälle. Sitten toinen oli niin kuin maskuliinisuus. Näennäisen sukupuolten tasa-arvon takana toiminta on kyllä tosi semmoista sukupuolitettua. Jun armeijan sisällä järjestetään muun muassa tytöille kauneuskilpailuja. Ja näiden niin kuin sukupuoliroolien takana on tämmöiset traditionaaliset arvot ja ydinperheen normit, joilla sitten tavallaan yritetään nostaa sitä syntyvyyttä, jonka Putin on ilmoittanut Venäjän suurimmaksi ongelmaksi jossain kohtaa. Mutta sitten toisaalta mulla on niin kuin heräs kysymys tämän aineiston kanssa, että miksi sitten laitetaan niin hirveästi resursseja naisten sotilaalliseen kouluttamiseen, ja väittäisin, että siis, ja vielä senkin takia, että naiset eivät ole asevelvollisia Venäjällä, eivätkä pääse armeijaan, ja itse asiassa naisten määrä sopimussotilaina on laskussa. Niin mä luulen, että Jun armeijan tarkoituksena on kasvattaa semmoisia militarisoituja naisia, jotka sitten tukevat tätä valtion militarismia ja huolehtivat, että ne patriottiset arvot säilyy kotona, ja ovat sitten valmiita lähettämään poikansa armeijaan ja tarvittaessa sotaan. Puhutaan tämmöisestä niin kuin sotaisasta äitiydestä, että niin kuin naisen tehtävä on sitten siirtää arvoja sukupolvelta toiselle. Ja kolmas diskurssi oli tämmöinen hyödyllinen ja iloinen harrastus, joka on ehkä sitten tarkoitettu jäsenille ja tuleville jäsenille ja heidän vanhemmilleen. Ja tässä diskurssissa tämmöinen kaikenlainen sotilaallinen toiminta nähdään aivan pelkästään semmoisena tosi hauskana ja seikkailullisena ja hyödyllisenä, että semmoiset sodan varjopuolet eivät näissä tarinoissa millään tavalla näy tai kuulu. Ja tähän liittyy myös vahvasti semmoinen nostalgia, että moni näistä vanhemmista on itse ollut tämän tyyppisillä leireillä tai saaneet tätä koulutusta peruskoulusta, että ehkä aika kultaa muistot ja halutaan sitten tarjota lapsille myös samaa. Ja samoin tässä diskurssissa alleviivataan tämmöistä nuorten pelastamista alkoholilta ja huumeilta ja rikollisuudelta. Sitten neljäs oli tämmöinen kansalaissotilasdiskurssi. Venäjän historian kirjoitus on ruvennut enenevissä määrin merkitsemään pelkästään semmoista voittoisaa sotahistoriaa. Ja samaan aikaan, kun tämä patriotismi menee niin kuin koulujen lukujärjestyksen läpileikkaa, niin tavallaan sitä kautta valtio muotoilee niitä nuorten identiteettejä ja sotilaasta ja kansalaisesta tulee yksi. Ja tässä puhetavassa on vahvasti läsnä myös sellainen vastakkainasettelu patriottien, eli meidän ja kaikkien muiden välillä. Et jotenkin patriotit nähdään sellaisena tolkun ihmisenä Venäjällä, ja jotka ei sitten kyseenalaista tämmöistä Jun armeijan toimintaa. Ja sitten viimeinen diskurssi oli sotilaallinen traditionalismi. Nämä sotilaalliset piirit näkee, että
tämmöinen sotilaallis-isänmaallinen koulutus on aina ollut ja tulee aina olemaan, ja jossa niin kuin tämmöinen 90-luvun hajannus nähdään vähän semmoisena häveliänä poikkeuksena vaan tässä pitkässä aikajanalla. Ja tässä myös niin kuin nähdään, että sotilaalliset arvot on semmoinen hyvä yhteiskunnan pohja, kurinalaisuus ja hierarkkisuus. Ja yksi junarmeijan päätehtävistä on osallistua myös tämmöisen historiallisen informaatiotilan elvyttämiseen, ja joka nyt lähinnä liittyy just tähän suuren isänmaallisen sodan oikeaoppiseen historian kirjoitukseen. Ja just tämä sota on kyllä erittäin junarmiankin keskiössä ja sen ehkä suurinta polttoainetta. Hyvä, tämä on todella, todella kiinnostavaa. Otetaan mukaan keskusteluun nyt Elina Kahla. Olet Venäjän kulttuurihistorian dosentti ja pitkän linjan Venäjä-tuntija. Jonnan tutkimuksesta nousi esiin sankaruus ja itsensä uhraamisen eetos, jonka jokaisen nuoren oletetaan omaksuvan liittyessään tähän nuorten armeijaliikkeeseen. Omassa artikkelissasi käsittelet ydinsukellusvene Kurskin onnettomuutta ja sen myötä Venäjällä syntynyttä keskustelua sotilaan velvollisuudesta uhrautua maansa puolesta. Ja kysymys uhrilahjasta liittyy olennaisesti ortodoksisen kirkon rooliin yhteiskunnassa. Uskonnollisten tekstien lisäksi analysoit Kurskin onnettomuudelle annettuja merkityksiä siitä kertovan elokuvan kontekstissa. Niin kysyisinkin nyt tässä, että miten veriuhrista tai itsensä uhraamisesta kerrotaan nykypäivän Venäjällä, ja miten se eroaa tästä eurooppalaisen elokuvan tavasta tulkita tätä teemaa? Joo, kiitos hyvästä introsta ja kiitos kaikille kirjoittajakollegoille, koska monia asioita, jotka liittyy mun artikkeliin, niin vastaukset on tässä tullutkin. Mä sen verran menisin siihen Kurskin onnettomuuteen, että siitä on 20 vuotta, ja se tavallaan venäläisessä keskustelussa, johon viittasit, sitä pidetään vedenjakajana. Ensinnäkin se oli ensimmäinen niin sanottu Putinin tulikaste. Hänet oli juuri muutama viikkoa aikaisemmin valittu. Ja hän lomaili siellä Sotsissa. Ja usean päivään kenraalit eivät halunneet häiritä hänen lomaansa ilmoittamalla, että no nyt siellä Barentsin merellä on taas uponnut yksi ydinsukellusvene. Ja tämä oli yksi asia. Putin todella tuli sinne ja kohtasi kansan. Ja samanaikaisesti me elettiin sitä 90-luvun se loppua kohti jatkunutta ja yltynyttä mediankin ja kansalaisyhteiskunnan vapautumista. Eli siellä oli videokuvaajia, jotka kuvasivat sitä tilaisuutta, kuvasivat sen, miten turvallisuuspalvelu antoi piikin naiselle, joka itki siellä. Ja joka tapauksessa siitä muodostui sellainen mielipide, että Putin poistui voittajana. Hän puhutteli niitä ihmisiä, lupasi tälle yhteisölle, jolta oli viety suunnilleen niin kuin lämpöpattereista ja kraanoista vesi. Ja hän asunut erittäin alkeellisissa ja surkeissa oloissa. Ja vapaa TV-toimittaja Dorenko, joka myöhemmin sitten sai tietenkin potkut, haastatteli upseereja ja hän kysyi, että no et eikö tämä ole ihan hirveätä? Eikö tämä ihan hirveätä, tällaisissa oloissa te elätte? Niin tämä upseeri sanoi, että no, mehän ollaan venäläisiä. Ei me pelätä kuolla. Kyllä amerikkalaisten on aika vaikeaa meidät voittaa. Ja tämä on mun mielestä hyvä havainnollinen vastaus, että näin se oli kurjimmallakin hetkellä, ja sen jälkeen Putin todella piti sitä lupaustaan ja armeijan sitä, jos te muistatte 20 vuotta sitten, se oli semmoista ruosteista romua. Nyt on ihan toisin. Se on sen mikä ehkä olisi tärkeää, että mä lisäisin, koska
Se on toisenlainen yhteisö, mitä mä olen tutkinut siellä Kuolan Niemimaalla, jossa se on tuommoisen kaivosteollisuuden ohella armeija on suurin työnantaja ja sitä pidetään hienona urana, jos poika pääsee sinne kontraktnikiksi, eli niin saa palkkaa siitä. Tässä mielessä niin kaikki tämä, mistä aikaisemmin kollegat puhuivat tästä, että miten niin kuin kirkko on tullut takaisin. Ja, no se merkitys on ehkä aika paljon siinä, että nyt kun ei ole enää puoluetta, niin jonkun täytyy olla se agendan määrittelijä myös tässä niin kuin arvojen ja moraalikysymysten yhteydessä. Ja kirkko on niin kuin parhaiten lunastanut sen roolin, koska sen ei ole tarvinnut muuta kuin ottaa tavallaan se vanha keisarin aikainen rekisterisymbolit, juhlat. Esimerkiksi tänä vuonna vietetään Aleksanteri Nevskin juhlavuotta. Kaikki muistaa tämän Aleksanteri Nevskin 1200-luvulla eläneen ruhtinaan, joka Peipsijärvellä, niin kalparitarit, eli teutonit saksalaiset voitti ja sitten laatokala ruotsalaiset. Eli näitä niin kuin vaan uudistetaan. Ne on osittain ihan kansanperinnettä, eikä ne ole niin kuin yksilöllisiä. On ihan niin kuin ok siellä poseerata, mutta se kuuluu siihen vaikka kirkossa silloin, kun ollaan niin kuin rivistössä. Mutta se on osa sellaista kaikkein vahvinta, mikä meidänkin niin kuin yhteisöä pitää yhdessä, että on yhteinen niin kuin muisto, että ne saadaan tarvittaessa esimerkiksi just tällaiset sotilaspyhät, niin ne saadaan mukaan. Mm-hmm. Joo. Mulla olisi sulle myös kysymys, olet kirjoittanut, jos jatketaan tästä niin kuin ortodoksisen kirkon merkityksestä, niin olet kirjoittanut tästä ortodoksisen kirkon näkemyksistä sodan oikeutuksesta, niin mitä sieltä niin kuin ammennetaan tähän nykykeskusteluun? No tämä onkin aivan hirveän jännittävää, että minkä takia se pitää olla sillä lailla, mä en päässyt vielä vastaamaan siihen kysymykseen, että Kurskin onnettomuustilalla tosiaan paljon tehtiin, ja sitten eurooppalainen tanskalaisen Winterbergin elokuva kuitenkin esitti esimerkiksi sen, että eri maalaiset sai tehty sillä lailla hirveän hienosti. Paaneurooppalaisuus näkyy siinä, että yksikään näistä Kurskin merisotilaista näyttelijä ei ollut venäläinen. Ja sitten tavallaan siinä just ristit, kaularisti rinnassa edusti sitä, että kristinusko yhdistää. Ja sitten Venäjällä se ongelma, eli ristiriita on siinä, että länsi onkin sitten ikuinen vihollinen. Et se on vähän sama kuin Irlannissa on katoliset ja protestantit ja tai sitten sunnit ja shiiat, että löydetäänkin siitä sisältä se ristiriita. Ja nimenomaan sellainen niin kuin perivihollisajatus, joka tulee siitä toisesta maailmansodasta, jota niin kuin Venäjällä monella tavalla niin kuin pidetään yllä niin pyhänä sotana. Ja siinä tämä, että länsi on aina vihollinen, siihen palataan. Ja se ehkä on se keskeinen asia, mikä estää sen, että mä haluaisin oikeasti yhden sellaisen teoria-ajatuksen tuoda, että silloin kun Neuvostoliiton kommunistinen, niin kuin, että kommunismi on taisteleva ideologia muita vastaan, purkautui, niin silloin Venäjä olisi ollut mahdollisuus siirtyä sellaiseen joko tai, eli me olemme oikeuden puolesta. Me haluamme niin kuin täydellistä tuhoa ja uutta järjestystä, niin olisi ollut mahdollisuus siirtyä semmoiseen niin kuin ternaariseen systeemiin, jossa haetaan kompromisseja. Ja nyt näyttää siltä, että kompromissihalukkuutta ei ole, eikä ei ole sen kasvusta minkäänlaisia esimerkkejä. Joo, tämä oikeastaan johdattelee mut hyvin mun viimeisen kysymykseen, joka on teille kaikille. Alussa totesin, että kysymys venäläisten kannatuksesta erilaisille Kremlin ulkomaan seikkailuille osallistumisesta konflikteihin on teoreettinen.
koska päätös näistä tehdään pienessä piirissä ja legitimoidaan jälkikäteen. Kuitenkin me on tässä keskusteltu uhkapuheesta ja viholliskuvista, jotka luo tietynlaisen rakenteen sille niin kuin päätöksenteolle, vaikka ihmisiltä ei varsinaisesti kysyttykään. Eli uhkapuhe niin kuin rakenteena tukee tällaista voimapoliittista toimintaa, niin ja kuitenkin me on hyvin mun mielestä osoitettu ja kirjassa osoitetaan, että tässä on myös kaikki eivät osta tätä uhkapuheen ja voimapolitiikan liittoa. Niin voisitteko lyhyesti tähän loppuun omasta näkökulmastanne vielä tarkentaa, että onko tälle Venäjän niin kuin voimapoliittiselle aggressiiviselle toiminnalle tukea? Näettekö, että siitä omasta näkemyksestänne sille löytyy jatkossakin tukea vai että onko tällainen toiminta jatkossa ehkä niin kuin vielä vaikeampaa Venäjän osalta? Vaikka tiedämme, että kysymys on teoreettinen, niin on sitä hyvä pohtia kuitenkin. Ehkä Salla, ole hyvä, jos aloitat. Joo, kysymys on tietysti vaikea. Mä ajattelisin, että tässä kuitenkin tulee, ehkä se kiinnostava kysymys on tässä sukupolvien välisessä erossa. Että varmasti se sukupolvi, joka muistaa Neuvostoliiton ja on elänyt siellä, kenties isojen kaupunkien ulkopuolella olevat ihmiset, niin kuin jossakin määrin tämä Venäjän suurvaltastatuksen palauttaminen, niin se on heille jotenkin kaikkien 90-luvun nöyryytysten jälkeen tärkeä asia, että he haluaa ajatella, että Venäjä on suurvalta ja tasavertainen suurvalta muiden rinnalla, ja siihen kuuluu tämä militarismi ja voimapuhe ja etupiirien puolustaminen. Mutta kyllä mä luulen, että tämän tyyppistä puhetapaa on niin globalisoituvassa maailmassa, kun nuoret ihmiset seuraa myös ulkomaista mediaa ja pääsee matkustamaan. Ja sellaiset asiat, kun ilmastonmuutos kiinnostaa, että tämmöinen vanhanaikainen, tunkkainen militarismi, se voi olla vaikea myydä ainakin koulutetuille nuorille tulevaisuudessa. Että en usko, että tämä on niin kuin mitenkään sementoitunut ajattelutapa venäläiseen yhteiskuntaan pidemmän päälle. Kiitos. Mitäs Jussin? No hyvin, hyvin samoilla linjoilla. Siis tässähän tulee, mitä mainitsit siitä aikaisemmin, että arvostusasteikossa noussut, siis tämä armeija kaikkien kärkeä, sehän on ollut aina siellä niin kuin top kolmosessa, kirkkopresidentti ja tämän muuta. Mä näkisin, että siis, miksi se on noussut, niin liittyy juuri tähän sen yleiseen niin kuin patriotismin hyväksyntään, että normaali kansalainen ajattelee, että asevoimat ovat ylpeä, ja sitten se tietenkin totta kai sitä vahvistaa konsensus jostain suuren isänmaallisen sodan, mutta mä luulen, että siinäkin on jälleen kerran tullaan sitten niin kuin tämmöiseen määrittelykamppailuun siitä, että no minkälainen sitten niin kuin armeijan tulisi olla, että onko se, toisaalta on varmaan tuki asevelvollisuusarmeijalle ja semmoinen yleinen ehkä tällainen suurvallan, vahvan armeijan, vahvojen sotavoimien perinne, mutta se on hyvin abstraktilla tasolla. Se on semmoista niin kuin abstraktia kunnioitusta, koska me tiedetään sitä tilastoissa, että sitten kun tullaan käytännön kysymyksiin, niin vanhemmat preferoi sitä, että lapsia ei lähdetä asevelvolliseksi tai jotain muuta. Ja sitten sehän on siinä mielessä korruptoitunut systeemi, että jos sulla on suhteita ja mahdollisuutta ja rahaa, niin sun ei tarvitse lähteä. Ja sinne joutuu kaikista niin kuin heikoimmat ja niin kuin heikoimmassa asemassa olevat. Ja tämä on niin kuin tämä vanha ongelma. Ja edelleen ne samat ongelmat, minkä kanssa on painettu jo pitkään, niin on siellä. Sitten toisaalta tässä just tähän niin kuin, miten sitten tämmöistä lojaaliutta onnistutaan luomaan, niin ei nyt kauhean hyvin siinä mielessä, jos sitä sukupolvien näkökulmasta erityisesti katsoo, ja siinä se näkyy, johon sitä patriottista kasvatusta tai junarmia tai jotain muuta halutaan rakentaa, jotka on niin kuin tavallaan tämmöisen vanhan pyörän keksimistä uudelleen ja uudelleen. Jos katsotaan esimerkiksi nyt ihan siis suhtautumista esimerkiksi länsimaihin, Yhdysvaltoihin ja Euroopan unioniin, niin mehän ollaan palattu erityisesti nuorten osalta niin kuin sinne Krimia aikaisempiin lukemiin, eli tavallaan huomattavasti positiivisemmin koko väestön tasollakin, mutta erityisesti nuorten ryhmien tasolla. Eli tavallaan siinä mielessä tämä tämmöinen virallistettu vihollispuhe tai tämmöinen niin kuin piiritetty linnakkeen puhe, niin ei se pure. Ja se tuottaa siinä mielessä siis, ja sitten vielä yksi, mikä on mielenkiintoista, niin tämä militarismi, katsotaan Venäjän huolia, niin siis esimerkiksi sodan pelkohan on korostunut huomattavasti. Eli siis taas toisaalta siinä on tällainen niin kuin, jonka voi sanoa, että se on niin kuin ihmisissä aiheuttaa huolta, sen jatkuva tämmöinen niin kuin uhkakuvista puhuminen. Se on tullut jossain niin kuin fokusryhmä, esimerkiksi Levadan näissä fokusryhmähaastattelussa myös, joka on niin kuin suora viittaus siitä, että esimerkiksi se, mitä virallinen
virallinen viestintä tai tämmöinen propaganda ylläpitää, niin ei herätä tässä suhteessa vastakaikua. Että tavallaan kysyntää on jo muille, ja sitten me hyvin tiedetään myös, että tämä niin sanotun Krim-hurmoksen aika on jo niin kuin tukevasti takana päin. Kyllä, juuri näin. Jonna, ole hyvä. Joo, kiitos. No mä luulen, että jos joku porukka, niin tämä Jun armiaporukka on ostanut tämän idean. Mutta sitten toisaalta niin joidenkin tutkimusten mukaan nuoret voivat myös esittää patriotismia, saadakseen ehkä jotain etuja vaikka työelämässä. Ja sitten mielenkiintoista oli, seurasin Jun armian somea, kun oli nämä Navalnyin isot mielenosoitukset tässä. Ja siellä yritettiin sitoa mielenosoituksen ajaksi nämä nuoret tarjoamalla, sinne oli laitettu joku kuuluisa nuorten suosikki pitämään jotain kyselytuntia, ja lisäksi oli suuria arvontoja, että arvotaan 10 Jun armian koko asusettia ja muuta, siis tosi arvokkaista asioista puhutaan. Mun mielestä kertoo, että Kreml ei luota myöskään niin kuin näihin kaikista kovimpiin patriootteihin. Ei joo, ja välttämättä ole kauhean. Tämä on tosi kiinnostavaa. Mun tekisi mieli niin kuin ottaa esille Nashi-järjestö, jota Jussi taas on tutkinut, jo tuntuu, että kävi hyvin samalla tavalla. Et siellä oikeastaan niin kuin erilaisilla vippaskonsteilla niin kuin pyrittiin. Ja ehkä ihan tosi lyhyesti, jos Jussi meidän kuulijoille kerran Nashin niin kuin alun ja lopun. No se oli hyvin, siis se oli oman aikansa tämmöinen junarmia. Siinä oli totta kai nyt tämä militarismi on noussut uuteen uskoon, mutta se oli siis Nashi pyrki olemaan tämmöinen holistinen, eli siinä oli tähtäimessä tämmöinen moderni komsomol, mutta se oli aikaa, joka oli sillä tavalla ehkä, no tässä on oma lehmä ojassa, niin mä näin sen, niin kuin tänä päivänä mä en näki sitä kauhean kovin kiehtovana, koska siinä mielessä ehkä se nuorisopolitiikka on tietynlaisessa niin kuin kriisissä. Mutta se oli aikaa jolloin oli tämä tämmöinen niin kuin ristiriita siitä, että pyrittiin rakentamaan tämmöistä hyvin niin kuin Eurooppaan orientoitunutta länsimaista rationaalista yksilöä, ja sitten taas toisaalta tämän Venäjän erityisyyden, ja se oli koko ajan tämmöinen ristiriitakamppailu. Joo, ja nyt se ristiriita on niin kuin ratkaistu tietyllä tavalla, se on otettu se sotilaallinen menneisyys, mutta nyt ole hyvä. Elina. Mä haluaisin vain lisätä, mitä kollegat ei sanoneet, että armeijan suosiolla on tietysti se rationaalinen pohja, että Venäjä ei ole suurvalta oikeasti missään muussa kuin aseissa. Ja toinen, että ehkä me liian paljon tuijotetaan siihen, että mitä länsi on ja mitä länsi tekee, että jos maailmankarttaa katsotaan, niin just tätä autoritaarista, militaristista, myös Venäjän kumppanimaita, heidänkin argumenttinsa meidän täytyy ainakin tuntea. Esimerkiksi se, että miten esimerkiksi keski-aasialaiset sanoo Kiinasta, me kunnioitamme, koska pelkäämme. Et myös tämä puoli kannattaa kyllä, sanoa ääneen. Ehdottomasti. Ja se, että nyt me ei voida 90-luvun Venäjän armeijan tai Venäjän asevoimien niin kuin imago on jotakin aivan muuta, joten, kuten todella hyvin niin kuin kuvasit. Ja sitten siihen nykyiseen Venäjän asevoimiin niin kuin liittyvät mielikuvat taas on jotain, mutta toki meille tässä Venäjän naapurimaana niin kiinnostaa se, että miten he perustelevat tätä omaa voiman käyttöään tässä alueella. Mut nyt mä huomaan, että meidän aika rientää ja aika loppuu. Halusin tähän loppuun kiittää erittäin lämpimästi kollegoita hyvästä tutkimusyhteistyöstä ja tästä hyvästä keskustelusta, joka olemme tänään saaneet kuulla. Selvää on, että tutkimus tämän teeman ympärillä jatkuu, ja arvelisin myös, että sille on tilausta myös tulevaisuudessa. Yksi tuleva tutkimusaihe on se, että perehdymme vielä tarkemmin siihen, minkälaisia analyyttisiä selitysmalleja venäläiset tutkijat hyödyntävät, kun tekevät omia uhka-arvioitaan. Kirjaprojektissa on ollut mukana myös useita väitöskirjatekijöitä, joiden tutkimustuloksia itse odotan erityisellä innolla, ja saammekin niitä jo syksyllä kuultavaksi. Kiitos kaikille tilaisuutta seuranneille. Paneelikeskustelun tallenne on myöhemmin katseltavissa Aleksanteri-instituutin ja varmaankin myös Maanpuolustuskorkeakoulun YouTube-kanavilla. Kiitos vielä kerran kaikille. Tilaisuus on päättynyt.